Okay. Let's go. Yeah. Yeah. On aiemmin maininnut tuhoajista yhdellä trackillä, missä ne ei onnistunut tuhoamaan ilman, et ne ois joutunut vankilaan. Mutta tänään räppään henkilöstä, mikä tuhos kaiken eikä joutunut vastuuseen siitä. En ymmärrä, miten hän sen kaiken onnistui tuhoamaan, samalla kun moni sai sen tuhoamaan. Hän taisteli itseään vastaan ja tuhosi puolet itsestään ja talostaan ja napurustostaan. Kukaan muka ei huomannut tuhoja, joten tuhoajalle ei käynyt mitään. Boom! Tuhoaja tuhoaa kaiken. Tuhoaja tuhoaa kaiken. Tuhoaja tuhoaa kaiken. Tuhoaja tuhoaa kaiken. Kaikki loppuu sit, kun se on tuhonnut kaiken. Ja ei oo enää paikkaa, mikä olisi elossa. Tuhoaja tuhoaa kaiken. Tuhoaja tuhoaa kaiken. Tuhoaja tuhoaa kaiken. Kaikki loppuu sit, kun se on tuhonnut kaiken. Ja ei oo enää paikkaa, mikä olisi elossa. Tuhoajalla on pakko miele tuhota asioita. Katsos, kun se on tuhonnut vaikka laivan, sit sen mieli halu kasvaa. Ja sen jälkeen se haluaa tuhota vielä isomman laivan. Tuhon pientä tuhoa siihen nähden, mitä se saa aikaan päivässä. Koska sen pakko mielessä saa sen tuhoamaan kyliä ja kaupunkeja. Mietin aina välillä, että eikö ihmisiä kiinnosta, kun niiden koodit meinaa aina tuhoutuu. Vai luuleeko ne, että ne pystyy vaihtamaan paikkaa aina sen jälkeen, kun tuhoaja on tuhonnut sen. Tuhoaja tuhoaa kaiken. Tuhoaja tuhoaa kaiken. Tuhoaja tuhoaa kaiken. Kaikki loppuu sit, kun se on tuonnut kaiken. Ja ei oo enää paikkaa, mikä olisi elossa. Tuhoaja tuhoaa kaiken. Tuhoaja tuhoaa kaiken. Tuhoaja tuhoaa kaiken. Kaikki loppuu sit, kun se on tuonnut kaiken. Ja ei oo enää paikkaa, mikä olisi elossa.